Tervetuloa Urpon läskiherkkuihin ja tänään tehdäänkin lihapiirakoita. Ja tässä mulla on maitoa 3 desilitraa. Se on suurin piirtein 42 asteesta. Sinne mä pistin kuivahiiva pussin ja sitten mä loiraatan sinne vähän sokeria tuolle hiivalle kaveriksi, että se lähtee tää käyntiin tää homma. Ja nyt sitten pistetään tuohon kansi päälle ja annetaan se olla 10 minuuttia ja katsotaan, että onko tuossa hiivassa tehoja. Palataan sitten asiaan. No niin, katsotaan mitä täällä on tapahtunut. Ja täällähän on hiiva lähtenyt todella hyvin käyntiin. Otetaanpas täältä tuota musiikka. Lusikka näin, ja se on lähtenyt siellä hiivan mainiosti käyntiin. Ja sitten siihen pitäisi laittaa vähän suolaa, niin laitetaan sitä nyt oikein mitään kanssa. Niin teelusikallinen suolaa sinne. Ja tässä meillä on valmiina 8 desiä vehnäjauhoja, mikä pitäisi upottaa tähän meidän taikinaan. Noin. Katsotaan, päästäänkö alustamaan tätä taikinaa käsiin kohta. Ja tarviiko sinne lisätä mitään. Mutta tehdään tämä ensimmäinen juttu nyt ihan lusikalla vaan. Noin. Ja siitä taikina rupeaa muotoutumaan. Ja nämä lihapiirakat mä ajattelin tehdä tällä kertaa suurimman osan uunissa, mutta tuossa vaimo eilen teki kevätkääryleitä, niin mulla on niitä kevätkääryleitä niin semmoinen testiöljy, niin mä testaan siinä. Ja nyt sitten laitetaan tänne tässä vaiheessa vielä, niin tuolta niin otetaan öljyä tuommoinen reilu 0,5 desiä. Ja nyt meillä alkaa olla tässä taikinan kaikki ainesosat valmiina, niin voidaan siirtyä siihen nyrkkihommaan. Ja kaadetaan sinne puolet tosta ja sitten ruvetaan vaivaamaan tätä taikinaa. Ja tätä vaivataan niin kauan, että siitä tulee semmonen mukava, että se irtoo käsistä ja kaikki jauhot on siihen sotkeutunut ja laitetaan loputkin öljyt sinne noin, niin nyt kuuluu semmoista mukavaa litinää jo. Ja tää taikina, sehän saa olla näissä lihapiirakossa niin vähän semmonen tavallista rasvasempi oikeastaan mun mielestä. En minä ole kyllä näitä lihapiirakoita silleen niin hirveästi tehnyt ja sitä en osaa, mutta kertahan se on ensimmäinenkin. Ja sitten kun mä saan tämän taikinan mieleiseksi, niin sen jälkeen tämä saa kohota semmoisen tunnin verran ainakin. Ja mä rupean tekemään tuossa niin tässä samalla niin pistetään levy päälle, niin tekemään sitä täytettä. Ja siihen täytteeseen mulla tulee tietysti sikanalta jauhelihaa. Jos teet itse, niin voit laittaa ihan mieleistä jauhelihaa. Ja sitten siihen tulee vähän sipulia. Se on mulla tuolla valmiiksi pilkottuna jäänyt edellisistä kokkailusta. Ja sitten siihen tulee riisiä. Mä varastan tuolta vaimon keittimästä siihen sopivan määrän ja sitten niitä ruvetaan valmistelemaan. Tässä meidän taikina on ihan mukavan näköinen, niin jätetäänpä se tuonne liina alle kohoamaan. Sitten me otetaan täältä pieni nokare voita ja laitetaan se tuonne
pannulle. Ja tähän menee nyt tämä meidän homma sillä lailla, että noi sipulit tässä ensiksi kuulotellaan ja sitten sen jälkeen niin ruksistetaan tuo jauheliha, niin palataan siinä vaiheessa, kun on toi jauheliha ruksistettu käynnissä. No niin, täällä meillä on sipulit erikseen jo otettu lautaselle ja tässä meillä nyt paistuu jauheliha. Siinä, en tiedä, miltä se näyttää, joko se olisi... Ei vielä. Ei vielä, sanoo kuvaaja. Ei vielä, usko jo. Vähän jo siellä pintaa on, mutta uskotaan nyt, pannu on kuumana. Pistetään vähän pois, niin emme jää heti pilalle tämän pannu. Tää on ihan sopivan kokoinen pannu ollut. Ja tämähän, tämä täyte, niin. Tästä on tarkoitus tulla semmoista niin kuin, ei mitään älyttömän vetistä, ei mitään älyttömän kuivaa, siitä pitäisi saada loihdittua semmoista sopivaa ja sinne tuli vähän väriä. Olisi tuolla tietysti tuolla valurautapannulla tullut ehkä nopeammin ja paremmin, mutta tässä ruoassa sillä ei nyt hirveästi väliä ole, kyllä siihen makua saadaan kumminkin muuten, niin. Niin. Ruvetaan maustamaan sitä ja sinne laitetaan ensin tuollainen reilu teelusikallinen suolaa. Sitten sinne laitetaan mustapippuria, tällä kertaa tämmöistä jauhettua. Noin. Ja sitten vähän sivijauheista tulisuutta sinne. Noin. Ja nyt sitten käytetään kaikki loppu savupaprika, mitä tässä purkissa on. Mulla on jo uusi purkki tuolla valmiina odottamassa avaamista. Tästä päästiin eroon. Noin. Ja sitten me ruvetaan pilkotaan tämä jauheliha. Ja yritetään saada siitä kypsää. Ei tämä täytteen tekeminen ole ero juurikaan siitä jauhelihakastikkeen tekemisestä. Ei oikeastaan mitenkään, paitsi että ei tehdä ihan kastiketta tästä. Koska jos kastiketta tekee, niin se saattaa sieltä tursuta ja valuta ja olla kypsänäkin vähän liian löysää se jauhelihapiirakan sisusta, mutta mistäpä noita tietää. Noin. Nyt se alkaa olla jo sopivaa. Nyt kirkätään sinne nämä sipulit sekaan. Noin. Ja sillä lailla. Ja sitten me pistetään sinne mausteeksi myös vähän makeutta ja tomaattisuutta, niin siitä saadaan, ketsupista saadaan sitä hyvin sinne. Näin. Ja näin se käy. Se alkaa olla jauheliha kypsää ja kohta päästään vähän maistelemaan tätä systeemiä. Ja tähän pitää lisätä ne riisit vielä ja riisiä tähän tulee aika reippaasti sitten. Riisiä tulee reippaasti, että niistä katsotaan miten tässä käy meillä. Tää on lihapiirakossa olennainen osa, tää täyte. Noin. Sitten etsitään lusikko, millä sitä maistetaan. Sieltä löytyy. Maistetaan tosta vaikka tommonen. Joo. Ehdottomasti suolaa lisää. Noin. Ja tänne saadaan myös soijakastikkeesta
Sitä nyt tulee sieltä vielä. Laitetaan sitä sinne. Sitä nyt sitten sitä riisiä otetaan. Ja se tehdäänkin tällä lailla näin, että mennään tämän vannun kanssa tänne meidän riisiastialle. Noin, ja otetaan, otetaan kaikki, mitä siellä otettavissa on. Meillä on nyt ihan samanlainen riisinkeitin kuin oli ennen, mutta se on tuliterä ja uusi. Noin. Ja tämän verran sinne meni riisiä. Tämä, jos te teette itse ja teillä ei ole riisinkeitintä, niin suosittelen, että laitatte sinne vaikka lihaliimikuutio sinne keitin veteen, niin silloin siitä tulee aika hyvä siinä sillä laillakin. Nyt tämä riisi pitää vaan rikkoa tänne sekaan ja sitten tarkastetaan sitä makua sen jälkeen. Sitten me jätetään tämä jäähtymään tämä juttu. Ja sitten ruvetaan leipomaan niitä varsinaisia lihapiirakoita. Miltä se maistuu, kun kuva jo siinä syö sitä ihan muina tyttöinä? Onks hyvä, tarvitsi jotain? Ketsuppia. Ketsuppia lisää. Meinaatko, että tomaattisuutta tarvitsi? Mm-hmm. Tää on aika kuivakkaa olosta. Ehkä sinne... Maistuu. Ehkä sinne pitäisi laittaa vielä vähän kermaa. Katsotaan. Nyt laitetaan. Aika hyvää on kyllä. No, uskotaan. Kuvaaja ja laitetaan sinne vähän ketsuppia. Suolaa ei kyllä. Suolaa ei tarvitse enempää. Eikä pippuria. No, vielä maistaa. Pysytään sieltä kohta. Ai niin, nyt mä muistinkin olennaisen osan. Mikä kuuluu tähän täytteeseen. Nyt pistetään jo levy pois päältä, koska se on kypsä ja vaatii jäähtymisen. Otetaan tosta keitetty kananmuna. Noin. Sillä lailla ja pyrkätään se sinne ja otetaan vielä toinen keitetty kananmuna. Hei, mitä sä teet? Maistat. Meillä tässä kuvaaja niinku sapotoi Urpon tuota niin lihapiirakkaa niin paljon kuin voi syömällä. Hyvä. Oliko hyvä? No niin. Arvasin, että se on hyvä. Sinne laitetaan vaikka 3 näitä kananmunia tuohon määrään. Nämä on keitetty ja nehän sinne. Otetaan, saadaanko ne jotenkin rikki sinne menemään. Noin. Hajotetaan ne vaan tälleen krouvisti sinne. Ja sitten me sitten kun tää on jäähtynyt, niin ennen kuin laitetaan sinne lihapiirakan sisään, niin siinä vaiheessa me pistetään vielä lisää yksi semmonen raaka kananmuna tänne. Ja sitten mä katson tuolta, oliko se makuja ja mikähän se kanavan nimi oli. Semmoinen hauska kanava, jota tää semmoinen savolaisnainen. Makuja ja herkkuja voi. Joku semmonen, niin sieltä minä vähän kattelin. Niin hän laittoi kuohukermaa vielä tähän. Ja, emme laiteta. Ja kaikki, mutta hänellä ei ollut kananmunia keitettyjä. Semmoista kuuluu tähän. Systeemiä. Siltä se maistuu. Hyvä. Onko hyvä? No. Tehdäänpä sillä lailla, että sitten kun tämä on, päästään siihen leipomisvaiheeseen, niin jatketaan tämän kanssa, ettei tule ihan älyttömän pitkä video. Niin siirrytään siihen. Siihen nyt minä vielä pilkon näitä kananmunia pienemmäksi silloin kun aika. Sitten laitetaan kermaa vähän. Semmoinen
desin verran ehkä laitettiin sinne yhteensä. Ja kuvaajalle otettiin tuosta vähän kermatonta versiota. Mutta nyt se kohta sanoi, että tämä on parempaa, missä on kermaa vai mitä. Eikö? No niin, sitten sinne vielä laitetaan tämä yksi raaka kananmuna. Noin. Se sekoitetaan sinne myös niin. Sitten tämä meidän onkin valmista tämä meidän täyte. Tää, mä oletan, että toi kananmuna, kun se laitetaan tuonne, niin se sitten sitoo vähän tätä systeemiä paremmin toisiinsa. Ja sama tässä kerma, niin tästä tulee vähän tämmöistä, ei ihan niin irtonaista muuten. Meillä on tuossa leivinpaperi jo valmiina. Ja tutkitaanpas, jos tästä sitten päästäs rakentamaan näitä lihapiirakoita. Täällä meillä on nyt tää taikina kohonnut, pistetään sitten tuo kerma jääkaappiin jo. Vähän laitetaan jauhoa tuohon ja... Ai, tuleeko se sieltä? Tuleehan se sieltä, kun otetaan. Noin. Ja tästä sitten pitäisi tehdä... Montakohan tästä tulisi? Enpäs osaa sanoa. 1, 2, 3, 4, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ehkä tuon kokoisia. Suurin piirtein saman kokoisia. Ei sillä niinku hirveästi oikeastaan varmaan väliä ole. No, nyt meillä on tässä näin pallerot. Nämä on aika rasvasia on. Sitten näistä pitäisi niin tehdä semmosia sopivan kokoisia ympyröitä tai soikioita itse asiassa. Vähän riippuu, että minkä muotoisia haluaa niistä piirakoista tehtävän. Nyt meillä on siinä kananmunaa. Otetaanpa täältä tätä täytettä sitten. Otetaan lusikallinen sitä tuohon ensin ja sitten vielä toinen lusikallinen. Noin. Siinä olisi varmaan sellainen yhteen lihapiirakkaa ehkä vielä vähän. Tehdään semmosia, missä on reilusti täytettä. Noin. Ja sitten noin. Suvitaan liimat sinne. Näin. Ja noin. Sitten me tarvitaan itse asiassa vielä haarukka tähän hommaan. Näin. Ja sitten me täältä käännetään tämä ja tehdään tuohon semmonen pitävä sauma. Tai toivottavasti pitävä sauma. Sitä koskaan tiedä. Noin. Ja se sauma perinteisesti, oho, tehdään tällä haarukalla, että se saadaan oikein semmoiseksi tiiviiksi. Noin. Ja nyt tää pitäisi saada vielä tosta irti tosta pöydästä. Ja... No, katsotaan. No, se lähtee siitä ja laitetaan siihen. Noin, se varmaan vähän kohoo siinä. Ja näin me tehdään sitten kaikille lopuille. No niin, nämä on aavistuksen kohonneet ja mä sain tehtyä niitä 10 kappaletta. Otetaanpas tämä tästä pois. Mä tämän paistan tuossa öljyssä ja laitetaan nää nyt uuniin. Eikö joo? Ei laitetakaan vielä. Täällähän on mulla mikrossa voi sulaa. Varmuuden maksimoimiseksi niin sivellään nämä meidän
lihapiirakat sulalla voilla, niin ehkä niihin tulee pehmeämpi tai parempi tai jotain tuosta päällyksestä. Mutta sen minä sanon, että aikamoinen katastrofi tämä on ollut. Tämä on semmoista näpertelyä, että Urpo ei tee toista kertaa tähän ainakaan ihan heti ruveta. Ehkä joku, jolla on näppärämät sormet, niin tämä oli ihan kaameta juttua, mutta noin ne on nyt rasvattu. Ne rasvataan toisen kerran sitten, kun otetaan tuolta uunista ja pistetäänpäs ne sinne noin keskitasolle ja 225 ja katsotaan meidän öljy. Se ei taida vielä olla ihan valmista. Palataan. Onko? Se kuplii jo tuolla. No se kuplii jo. No se kuplii. Meidän kuvaaja väitti, että se on varmasti, se on asiantuntija, niin laitetaanpas tämän sinne. Mahtuuko se? Aha. Jos se nyt lähtee irti. Mahtuu se sinne. Joo, kyllä se kuplii näköjään. Olit oikeassa. Ja sitten paistellaan sitä siinä, kunnes se on kullan keltainen. Katsotaan, montako minuuttia siihen menee. Siinä ei kyllä kauaa nokka tuhissu, kun se jo rupesi ruskistumaan. Se ei ollut siellä varma kuin muutama hurjan sekunnin, mutta antaa se nyt vielä vähän paistua, että on varmasti kypsä tuo meidän taikina. Ja nyt se on varmaan kypsä. Se ei ole siellä kauan ollut, niin otetaanpa se siitä pois. Oli aika ruskeaksi meni. Aika kumman muotoinen se tuli, mutta antaa se nyt siinä levätä ja huilata ja pistetään levy pois tosta ja palataan sitten asiaan, kun noin uunissa olevat on kypsiä. No niin, nyt ne on varmaan siellä jo paistunut aika hyviksi. Hyvän näköisiä ne on ja pistetään sinne saman tien nämä toiset. Siinä on kaksi sämpylää. Et sä laita kananmunaa. Ai niin. No hyvä, että meillä on tommonen tarkka kuvaaja tässä, niin laitetaan niihinkin. Voi sulaa ekana. Oh, niin voi sulaa. Jep. Sinne menee. Ja sitten voidellaan nämä kanssa voi sulalla. Ja heti miten tässä laitetaan sitä reilusti. Noin. Tätä pitää tehdä seuraavalle satsille lisää varmaan. Oho. No, ei nää ainakaan hirveästi ole nauranneet. Tää on jättiläismäinen tää yksi täällä. Noin. Ja sitten nämä niin käännetään toisen päin, että saadaan toisellekin puolelle sitä pehmeyttä. Ei muuta kuin tälle puolelle myös. Näkyy enemmän tuota voita, niin pistetään vielä loppukin näille. Tehdään tuohon seuraavaan satsiin lisää. Voita näin. Ainakin imee reippaasti, niin ei se ainakaan varmaan makua huonona. Noin. Ja palataanpa sitten, kun on toi, nää on jäähtynyt ja päästään maistamaan. No niin, tässä on meidän nämä jutut tehdään näille ruumiavaus. Tämä on siis se, mikä tuossa tehtiin tuossa, mikä toi nyt on, toi rasvalla keitettiin. Pannulla. Mielestäni tämä on yllättävän pehmeä on tämä kuori. Sisus on hyvä. Maistuu lihapiirakalle. Leikkaa mulle. Ei näin paljon. Tosi hyvä. Tää on aika kutsia. Tästä. Noin. Joo. Lihapiirakan makuinen. Mä luulen, että tää ei välttämättä ole ihan yhtä paljon lihapiirakan makuinen tämä. Siinä ollaan. Mutta maistetaan sitä. Tää on siis tuossa uunissa tehty. Aika mullekin.
Joo. Tää on tosi hyvä, mutta tässä ei ole ihan sitä rasvakeittimen rasvan makua, mutta onpa muuten hyvä. Tää on parempi kuin pannussa. Ai kumpi on parempi tää? Joo, tosi hyvä. On. Pois. Joo, otetaan pois. Joo. Ei muuta kuin ehdotelkaa jotain ruokia, mitä Urpo tekee, niin palataan taas asiaan. Ja ei muuta kuin heippaa.